Loksanen hyökkääjä. Ehkä peliäly ja laukaus. Positiivinen, veikeä ja kova tekee duuni. No joo, ei oikein mitään yhtä semmoista esikuvaa ollut, mutta tietenkin näitä suomalaisia NHL-pelaajia, Selännettä ja sun kumppanit näitä muita, niin ehkä niitä tulee niitä katsottua. No niitäkin on monia, mutta ehkä nyt yksi hienoimmista oli tässä keväällä toi alle 18-vuotiaiden M-kulta ja sitten on tuossa Junnu vuosina muutenkin aina menestytty, niin kaikki ne kevään hetket. Vähän semmoinen, että kaikki menee, mutta ehkä nyt pitää sanoa pizza ja sushi ehkä tänne. Pelaa mahdollisimman kauan ja menestykkäästi ja kehittyy joka päivä jääkiekkoilija. No mä oon aina pelannut tässä Espoossa ja tykännyt olla täällä, niin tää oli aika luonnollista niin kuin jäädä tänne näin. No lisää kovia pelejä, kaikki pelit on tähän asti ollut silleen aika tasaisia ja kovavauhtisia ja tietenkin onnistumisia itseltäni ja voittoa ja menestystä. No eipä oikeastaan löydy mitään minkäänlaisia. No tykkään vaan viettää aikaa ja olla kotona ja lepää ja just jengiläisten kanssa käydä kahvittelemaan ja syömässä ja näin. Tähän on pakko sanoa ehkä Niklas Tikkinen, että sillä on aika väsyneet jutut. Voisin ottaa tuo Veistolan lihakset, että se on aikamoinen Adonis. No ei mitään, että joka päivä hommia ja just niin kuin pelaa mahdollisimman paljon kaikennäköisiä pelejä mahdollisimman niin kuin pitkään, niin kauan kuin pystyy, moni lajeja ja sitä kautta sitten vaan hommi. No kaikki katsomaan näitä pelejä, että nämä on viihdyttävää lätkää ja nopea temposta ja tulee paljon maaleja ja kaikki hallille vaan.